Petteri Tiivola lauantaina kotiavaus, odotettu peli HPK:ta vastaan. Minkälaisilla fiiliksillä joukkue lähtee? No tosi hyvin, että pitkä viikko ollut, että kun ollaan odoteltu, että milloin ne pelit alkaa, että muut aloitti jo tiistaina ja nyt päästään sitten itse aloittamaan. Niin tosi hienot fiilikset. Millä mielin oot seurannut muiden pelejä, kun itse joutuu vaan odottelemaan sivussa? No joo, että totta kai on vähän katsellut ja mutta niin kuin sanoin, niin odottava aikaa pitkään. Kiva päästä nyt itse pelaamaan, varsinkin kotiyleisö eteen. Minkälaisia fiiliksiä sulla on tästä tämän kauden joukkueesta? Harkkapelit on nyt pelattu, mitä niiden perusteella voidaan päätellä ja minkälainen meininki kopissa on? No tosi hyvä meininki ollut, että ollaan reenattu hyvin ja sitten no harkkapelit nousujohteisesti ollaan mun mielestä pysty parantamaan ja saatu vähän niitä asioita näkyviin, mitä ollaan harjoiteltu. Mutta tietenkin sitten nämä runkosarjapelit on aina vähän erilaisia, että nyt sitten mitataan, missä mennään. HPK on kuitenkin jollain tavalla tuttu vastustaja, kun pelattiin niitä vastaan pari harkkapeliä tuossa, niin mitä voidaan odottaa vierasjoukkojen puolesta? No joo, mun mielestä ainakin kun me pelattiin niitä vastaan, niin mun mielestä ne puolusti ihan hyvin ja niin siellä on muutama tosi hyvä liukas hyökkääjä ja hyvä maalivahti, niin ainakin näitä asioita. Minkälaiset on henkilökohtaiset tunnelmat, kun muutaman vuoden tauon jälkeen tosi toimissa patapaita lauantai-ilta kotiavaus? No onhan se tosi hienoa, että 3 vuotta sitten lähin ja nyt tässä näin odottelen, että pääsee pukemaan taas runkosarjapeliin patapaidan päälle, niin sellainen hyvä jännitys päällä. Onko toi kotiavaus sellainen, että onko siinä joku semmoinen ekstra lataus, jos vertaa muihin peleihin? No totta kai, että se on aina kauden eka niin kuin tollainen ns. Kunnon peli. Että ja sitten vielä itse kuitenkin tekee paluun tänne, niin on se kyllä silleen vähän spesiaalimpi. Minkälaisia terveisiä ässien kannattajille? No ei mitään, kuulin, että lippuja on mennyt ihan hyvin. Kyllä täällä aina lauantai-pelejä ja muutenkin seisomakatsomo on ollut aina ihan täynnä. Ja, hyvä meteli on ollut aina hallissa. Niin, hienoa, että pääsee nyt kokea sen taas S-paidassa. Minkälaiset on sun henkilökohtaiset odotukset tähän tulevaan kauteen? No oikeastaan se, että pystyisi palaa sille tasolle, millä sitten kun lähin täältä. Että se ja sitten pystyn kyllä paljon parantamaan viime kaudesta. Ne nyt ainakin ja sitten tietenkin haluaa päästä playoffeita pelaa S-paidassa, niin se on varmaan se iso. Semmoista viestiä on vähän kuulunut, että paljon on hommia tehty tässä harjoituskaudella, niin pitääkö se paikkansa, jos asetat vaikka oman uras mittakaavaan tätä pre-seasonia? No joo, siis ainakin mitä nyt on ollut tässä, niin varmasti yksi ihan kovimpia, tai ellei kovinkin, niin mitä ollaan jäällä painettu hommia. Silleen ihan hyvä, että pelit alkaa, niin pääsee pelaamaan myös. Mutta joo, tosi hyvässä kunnossa joukkoon ja ihan varmasti on valmiita, kun kiekko tippuu jää. No yksi juttu, mikä jonkin verran tässä on kauden alla puhuttanut, on nämä uudet sääntötulkinnat. Niin minkälainen tatsi harkkapeleissä tuli näihin uusiin sääntöihin? Mitä mieltä oot siitä, että kiinnipitoa estämistä nyt vähän tarkemmin katsotaan? No joo, se on hyvä juttu mun mielestä, että vähän niin kuin hyökkäysalueella. Hyökkäysalue se muuttaa vähän peliä ja varmasti pystyy pidempiin hyökkäyksiin sitä kautta tekemään, mutta toivon, että se linja myös pysyy niin kuin ottelussa toiseen, ettei tule niitä heilahduksia. Että tuntuu, että ehkä harkkapeleissä oli vähän liikaa jäähyä ja erikoistilanteita, että se vähän sit tappaa myös sitä ottelun tunnelmaa niin sanotusti. Mutta eiköhän sitten, kun kaikki opinnoi uuden linjauksen, niin se vähän rauhoittuu myös. Saattaa myös olla, että tässä alkukaudesta jäähyä tulee aika paljon enemmän, mitä sitten muuten, niin erikoistilanteet on entisestään isommassa roolissa. Missä iskussa sun mielestä tässä näin liigan aattona tai Ässien kauden aattona, niin Ässien YV ja AV on? No mun mielestä ainakin reenipeleissä AV oli mun mielestä hyvä, että ei ihan hirveästi ainakaan päästy maaleen. Ja sitten AV saattaa myös sekin, että meillä on varmasti ihan liigan paras maalivahti, niin se on hyvä tuki siellä ja sitten no YV on parantunut paljon ja nyt just treenattiin tuossa tällä viikolla sitä jonkun verran, niin siinä on kyllä potentiaalia ja sitten toivottavasti mahdollisimman nopeasti saadaan myös tulosta, niin se myös sitten vähän niin kuin helpottaa sitä ja sitä kautta myös YV sitten paranee.
Nostit esiin tuon liigan parhaan maalivahdin. Mitä muita vahvuuksia Jässien tämän kauden joukkueessa on? No kyllä me ollaan sellainen aika nöyrä joukkue, että ei tässä nyt henkseleitä aleta paukuttelee, että kuitenkin meillä on selkeät tavoitteet, että halutaan playoffeja pelaa ja sitten on monta pelaajaa, jotka haluaa ottaa uralla stepi eteenpäin ja sitten on taas pelaajia, jotka haluaa näyttää, että pystyy hyvällä tasolla pelata tätä liigaa, niin meillä on hyvä sekoitus kokemusta ja nuoruutta ja ollaan kyllä tosi nälkäisiä, kun kausi alkaa. Se on hyvä kuulla. Kiitokset haastattelusta ja valtavasti tsemppiä koko joukkueelle lauantain HPK-ottelu. Kiitos.